Morjesta päivää. Tekeekö Kiina halpissuuttimilla mitään? No, tänään me otetaan asiasta selvää. Mulla on täällä 5 sarjaa suuttimia, joista 2 on Kiinan halpiksia ja meillä on tämmönen suutintesteri Autuulin CT160, jolla me noita nyt testataan ja verrataan. Juu, eiköhän lähdetä liikkeelle. No joo, tutkitaan näitä nyt tästä vähän tarkemmin. Eli täällä on 5 sarjaa suuttimia, joista on 2 sarjaa feikkejä. Tai ei ne nyt feikkejä välttämättä ole. Luultavasti ne tulee samalta tehtaalta, mutta ne ei ole vaan läpässyt jotain testiä. Eli ne on niinku B-laatua tai jotain semmoista sitten. Joo, eli täällä on Magnetin Morelli suuttimia, sitten on Bossin tuossa. Ja nyt olisi sitten hyvä veikata, että mitkä näistä on aitoja ja mitkä ei, mutta tarkastellaan pikkasen niitä kohta tarkemmin. Mutta katsotaan eka tätä meidän suutintesterilaitetta. Eli tämä on tämmönen kuin Autuul CT160. Se on tällainen ihan ammattikäyttöön tarkoitettu laite. Ihan hyvän oloinen, mitä mä oon tässä nyt vähän testaillut. Ja tonne laitetaan vaan jotain tähän käyttöön sopivaa ainetta. Esimerkiksi semmoista suuttimien puhdistusainetta tai mitä nyt ikinä haluaakaan käyttää. Takana on nuo tyhjennysventtiilit ja täältä tulee virta näistä suuttimille ja tää on säädettävä bensanpaine ja tällä ei tosiaan pysty testaamaan suuttimien maksimivirtausta tai tuottoa, koska tää on vaan 100 millilitran nämä säiliöt täällä, mutta sen pystyy kyllä laskemaan sitten näiden testien perusteella, minkä verran se suurin piirtein se maksimituotto sitten on. Mutta joo, katsotaan näitä suuttimia täältä. Elikkä täällä, laitaanko oikein salama käyttöön, jos se vähän helpottaisi sitä meidän arviointia, että onko nämä aitoja vai ei. Elikkä se on niinku tällaisen näköinen on tää Bossi. Sitten täällä on näitä Magnetin Morelli. Semmoista. Sitten tää on toinen samanlainen sarja, vai onko samanlainen? Joo, semmosia on aika samannäköiset. Sitten on lisää Magnetin Morelli. Ja onko 1 piste ja näissä on 4 pistejä. Mikäs näissä on? Jos tää nyt jaksas tarkentaa. 4 näköjään. Ja mikäs täällä on? Täällä on kans 4. Joo. Semmosia. Elikkä nyt vois laittaa sitten veikkauksia. Mikä näistä on aitoja ja mikä on feikkejä. Tai halpiksia, ei näin feikkejä välttämättä ole. Eli täällä on 1, 2, 3, 4, 5. Joo, ja lähdetään vaikka noista tosta liikkeelle ja
käydään sillä vaikka nämä ominaisuudet täältä läpi, mitä ne pystyy tekemään tällä näin. Ja käydään sitten lopuksi vielä on muukin. Ja mä kerron lopuksi sitten, että mitkä näistä on aitoja ja mitkä ei, tai mitkä siis on aitoina tai ollut autoissa alkuperäisenä suuttimina tai ostettu uusina. No niin, mä nappasin tuosta ekana tuon numero 5. Tänne. Mitä tuo koirakin? Ja kattikin tuli, molemmat. Joo, hyvä. Tosiaan tuonne ekana testiin, kun oli tuossa lähimpänä. Ja se on tuonne kytketty virtoihin jo valmiiksi. Katsotaan nyt näitä ominaisuuksia nyt ekana. Täällä on kaiken näköistä, mitä tällä voi tehdä. Tässä näkyy nämä vaihtoehdot. Ja tässä on tosiaan tuo ultraäänipesurikin. Mutta mä sitä nyt jaksa käyttää. Ja tuo mä tosiaan täytin ton säiliön tosta. Tuo on monen värkki se on. Ja tuolta vaan virta päälle. Ja sääkö tuhoat täällä heti jotakin? On tämäkin. Ja kissa kattoo myrtsinä, että mitä se tekee. Joo. Älä kiusaa kattia kumminkaan. Hyvä. Joo. Ja nyt lähti karkuun. Sinne meni. No joo, aloitetaan tästä nyt testailut. No niin, lähdetään testailemaan tätä näin. Tässä on ekana vaihtoehtona ultraäänipesuri. Sitä me ei kokeilla. Tässä on seuraavaksi tyhjäkäynti. No se kokeillaan. Laitetaan se päälle tosta vaan. Ja tuolla näkyy tuo paine. En tiedä miten tuo kuuluu säätää. Eli se olisi nyt niinku keskiarvoisesti noin 3. En tiedä miten tämän kuuluu sitten säätää niinku oikeaoppisesti. Sehän putoo tuonne melkein 2 asti. Ja on enimmillään tuo 4 suurin piirtein. Mutta näin se tässä oli tämä alkuperäinen säätö. Ja ehkä se noin kuuluu ollakin, en tiedä. Aika pitkiä nämä testit, mutta hyvältä niin kuin näyttää ainakin näin äkkiseltään, että ei ole mitään ihmeempää. Ainakaan vieläkään. No niin, sitten katsotaan noita millilitroja. No täällä on niin kuin, eli ne on tuo on 2 näköjä asteikko nuo viivat tossa, eli täällä on sitten niin kuin 8, 8, 10, 8. Eli tässä 2. on tuottoa enemmän kuin noissa muissa näköjään. Ja tosta vaan tyhjätään tämä aina. Joo. No, soi tyhjäkäyntitesti. Kokeillaan seuraavaksi tuo medium speed. Eikä kai tuo on sitten niinku ihan matka-ajo tai joku semmonen sitten, en tiedä. En tiedä mitä nuo tarkoittaa nämä näin, että millainen suuttimien käyttöaste näillä on, näillä testeillä. No joo, laitan tuon medium speed testi käyntiin seuraavaksi.
No niin, mitäs tätä nyt näyttää? Täällä on 3, 4, 3, 4, 3, 6, 3, 4. Eli nämä 3 on täysin samoja. Tossa on enemmän tuottoa jostain syystä. No tokaan nyt ei varmaan ihan maailman loppu ole kumminkaan. Mieluummin liikaa kuin liian vähän. Sitten high speed testi, eli en tiedä mikähän tuo sitten olisi. No, kovan nopeuden testi joka tapauksessa. Kokeillaan se nyt seuraavaksi. No niin, ja täällähän tämä ero alkaa sitten ollakin, niin joo. Eli täällä on 75, 75, 74 ja täällä on 79 suurin piirtein. Joo, mielenkiintoista kyllä. Kokeillaan nämä kaikki loputkin testit tästä läpi vielä. Ja tehdään vaikka tällä high speedillä ne loput testit pelkästään sitten, koska eihän näillä näy niinku eroa olevan juurikaan. Sitten on kiihdytystesti. Kokeillaan semmoista, että mitä se sanoo. Joo. Täällä tuli 16, 16, 18, 16 millilitraa. Sitten on tämmönen kuin shifting speed test. No, kokeillaan se sitten seuraavaksi. Sumu näistä on todella hyvä näissä suuttimissa. Oikein tommonen hieno. Minkälainen kuuluu ollakin. Mitä hienompi sumu, sitä parempi. Niin kuin hyötysuhteen kannalta. Jahas. Joo, eli täällä on 11, 12, 12, 14 ja 12. Joo, siinä on vähän eroa.
Oli tälläkin testillä. Sitten on vuototesti, leak checking test. Kokeillaan sekin. Nyt ei saisi vuotaa suuttimet yhtään. No tuo näkyy tuo painekin mikä meillä on, niin se on tuolla lähemmäs 4 baaria näköjään. Sitä voisi säätää varmaan tuonne, tai no 3 tai 3,5. Joo, se oli vaan tällainen. Joo, se voidaan lopettaa. Ei vuotanut. Idling spray value test, eli tää on niinku tyhjäkäynnin sumutustesti, että minkä näköinen sumutus siellä on. No, katsotaan se sitten kanssa. En tiedä mitä eroa tällä on tyhjäkäynti. Siihen aikaisempaa tyhjäkäyntitesti ihan samalta tuo näyttää. Mutta todella hyvä sumu näissä on. Erittäin hyvä. Joo, se on turha jatkaa enempää, kun mulla on nähty tuo jo. Sitten on medium speedillä sama. Katsotaan nyt sekin sitten, miltä se näyttää. Mutta näähän on testattu jo aikaisemmin. Niin. Joo, ihan samalta tuo näyttää kuin aikaisemminkin, että hyvältä näyttää. Joo. Sitten kokeillaan tuo high speed tosta vielä. Eli taas tuo sumutus testitä miltä näyttää. Joo, ja ihan sama, eli aika ihan turha kyllä nämä testit tässä näköjään. Että. Joo. Tässä nähdään, että tuo kakkossuutin, siinä on jotain hämminkiä. Mutta en mä tiedä haittaako se kumminkaan näin päin, että siinä on liikaa tuottoa verrattuna siihen, että olisi liian vähän tuottoa yhdessä. Joo, ja sitten täällä on sitten vielä unit info, en tiedä mitä tuo sitten tarkoittaa. Joo, siinä on sitten nuo, yes. Elikkä testaan nyt olla high speedillä sitten nuo kaikki loputkin suuttimet ja katsotaan minkälaisia tuloksia me saadaan, niin sillä me saadaan näkyviin ne isoimmat erot täällä. No niin, mennään nyt kääntäessä järjestyksessä, eli otin 14 nyt seuraavaksi testiin. Eiköhän aloiteta. No joo, eli tehdään nuo high speed testit pelkästään nyt näillä muilla suuttimilla, koska sillä nyt näytti eniten sitä eroa tulee vaan. Laitetaan tuosta tuo high speed vaan tulille. Ihan hyvältä näyttää. Tuo on tässä on jotain pielessä tässä. Jos vertaa näihin muihin. Näette miten kukkuli nuo noin, niin joku ongelma tossa on kyllä. Tuossa itse suihkus näköjään. Katsotaan nyt näitä eroja täältä. Elikkä
61, 62, 59, 61. Joo, eli ei nyt mikään mahdoton ero noilla näköjään. Yes. Vaihdetaan suuttimia ja sitten vaan uutta testiä. No joo, sitten vaan testiä tulille tästä. Näillä suuttimilla. Aina tuo sumu on vähän jännän näköinen ainakin osalla. Ei ole niin hyvä mikä voisi olla. Ja ai. Joo. Katsotaan näitä tuloksia nyt. Siis tämä on aika pahan näköinen. Mutta kannattaa ottaa huomioon, että on käytettyjä suuttimia, mut silti. Elikkä täällä meillä on 92. Tuolla meillä on noin 105. Täällä on 96. Täällä on 88. Joo, eli näin nyt ei niin kyllä pääsisi minkäännäköistä testiä, kyllä nämä suuttimet. Aika paha, hyh. Ja sieltä vaan high speed testiä tulille. Joo, no tämä oli nyt aivan järkyttävää. Tämä oli aivan järkyttävä tämän testin tulos. Kyllä nyt. Täällä on 105, 92, 68, 92. Joo, että semmoista. Huhhuh. Melkoista. Seuraavaksi viimeinen testi numero 1. Viimeisenä, mutta ei kuitenkaan vähäisempänä. Eli nämä possit täältä. Laitetaan vaan testiä tulille. Aika hyvältä näyttää. Vähän tämä tuo on vähän korkealla tää yksi täältä.
Katsotaanpas. Täällä on 7, 8, 7, 6, 8, 4, 7, 6. Eli tässä olisi nuo 3 tosi lähellä, mutta tämä 1 taas menee speksien ulkopuolelle nähtävästi. No joo, mä noista paperille jotain laitan, niin saa vähän vertailtua paremmin näitä näin. Ja tulosten pari. Mustaa valkoisella. Eikö siis sinistä? No joo. Ihan sama. Täällä nyt näkyy näitä tuloksia. Eikä tässä on niinku 1 on tuo ja niin poispäin. 2, 3, 4, 5. Joo, eli tässä on tää 1, eikä tää possi. No, tämä läpäisi nyt testin. Joo, eli niin peruskäyttöön saa olla ero enintään +/- 5%. Ja tässä on sitten kokonaisero tuo 9,5% näiden suutinten välillä. Eli se menee siihen 10%. +/- 5%. Ja sitten on 2, eli tuo. No, sehän on ton takia ei läpässy. Tuo 6,8 mukaan. Tässä oli niin kauhea tuo ero. Ja mä laitan tuohon muuten nuo tuotokin, mitä mä netistä nyt katsoin, mitä ne pitäisi olla. Jos on kiinnostusta verrata näitä lukemia näihin lukemiin. Siitäkin voi jotain päätellä, että miten tarkasti tällä pystyy sitten mittaa sen tuoton sitten tuolla testillä. Mutta joo. Sitten, ja tuossa tosiaan ei läpäissyt testiä, oli niin iso tuo ero. Sitten 3, eli se on tämä. Joo, niin täällä on. Tämä nyt ei ollut niin paha. No tuo 8 tuolla vähän. Ja 105 on aika paljon eroa näköjään kumminkin sitten, joo. 16,2% ja ei läpäissyt testiä. Toi huomattavasti parempi jo. Sitten 4, eli tuo. Joo, eli täällä oli, no tämä oli tosi hyvä. Alle 5% oli eroa. Eli tuo olisi mennyt oikein johonkin harrasteajoneuvokäyttöönkin hyvin tuommoinen jo. Sitten 5, eli tämä. Ja mä toi yhden merkkasinkin joku. Nuo tulee seuraavaksi mulle kiinni, nuo suuttimet. Mä tilaan näitä varmaan lisää, mutta no. Eli täällä oli ero 7,5% ja se läpäisi sen testin. Ja täällä on just tämä 1 oli vähän turhaan kova tuottoneen. Joo, ja mitkä suuttimista näistä nyt oli sitten aitoja, tai siis kalliita, ja mitkä oli halpoja? No tästä nyt varmaan arvataan heti. No tuo eka possi, tuo on ihan aito. No possin suuttimet, ne on ihan aiot. Sitten täällä oli tämä 2, eli tuo. Nuo ei ole aidot. Eli nuo oli Kiinan kopiot. Ja tuolla onkin tuo järkyttävä ero. Mutta tämä 3, eli nämä on, tai ainakin pitäisi olla aidot suuttimet ihan niin kuin pitäisi olla. Vaikka ne on kyllä oikeastaan hyvin samannäköiset noiden kanssa, mutta mä ainakin olen ostanut nämä niin kuin ihan aitoina suuttimina. Ja silloin oli ton verran eroa, mikä on aika paljon, mutta pitää ottaa huomioon, että näitä on käytetty monta vuotta noita suuttimia. Tähänkään ei ole uutta vastaavia. Sitten 4. No nämä on, eli tuo, nämä on Fiat Punto 1.2 8-venttiilisen vakiosuuttimet. Ja tuolla näkyy niin aika hyvät tuo. Eli nuo menisi siihen 2,5%:iinkin sitten.
plus miinus 2,5%, eli se olisi tosi hyvä jo sitten. Ja sitten vielä tämä viimeinen, eli nämä vielä ekana nämä vihreät. Ja nämä on halpis Kiinan suuttimet. Nämä näin. Halpis Kiinan suuttimet ja 7,5% eroa. Toisiksi paras näistä testituista. Ja siis parempi kuin nämä aiot suuttimet. Niin nämä oli paremmat nämä Kiinan suuttimet. Mitä ihmettä? Joo, näköjään se on mahdollista. Mut joo, semmoista. Elikkä näistä oli siis feikkisuuttimia. Oli siis tuo 2. Tuo on feikki. Tai siis ne halpissuutin. Ja sitten tämä. Eli nuo kahdet suuttimet, eli tuo ja tuo. Mä jätin ne ylhäällä ja alhaalle, että mä en sekoita missään nimessä noita. Nuo kaikki keskimmäiset, nämä pitäisi olla ihan aitoja tapauksia. Ja sitten nämä ylin ja alin, nämä on Kiinan halpissuuttimia. Mutta eihän noita niinku oikein huomaa, että mitkä näistä on Kiinan suuttimia ja mitkä ei ole. Mutta siis nämähän tulee varmaan samalta tehtaalta kuin kaikki nämäkin näin. Tai ei niitä kovin montaa tehasta kyllä ole, mutta osa ei vaan ole läpässyt sitä testiä, mikä ne suuttimille tehdään. Sitten ne myydään halpissuuttimina pois vaan. Sitten ne, mikä läpäisee testin, niille lyö hirveät hinnat ja sitten myyää järkyttävää hintaa. Elikkä jos nyt mietitään vaikka Bossin suuttimia, jos tommosia ostaisi halpoja, niin nämähän on ihan järkyttävä hintaisia. Jopa 100 € kappale. Ja mä katsoin netistä huvikseen, niin mä saisin näitä niin kuin yhden tämmöisen sarjan puolikkaan aidon hinnalla. Eli mä saisin ostaa 8 suutinta yhden aidon suuttimen, yhden aidon, varmasti aidon Bossin suuttimen hinnalla. Saisin 8 Kiinan suutinta. Ja sehän tulee nyt paljon halvemmaksi ostaa näitä 8 kappaletta, sitten vaan itse tämmöisellä ne ottaa ne parhaimmat käyttöön ja se on sillä selvä. Eli tästä niin kuin säästää aika paljon loppujen lopuksi. Eli kannattaa ostaa pari sarjaa suoraan halpoja Kiinan suuttimia ja itse valikoida parhaat päältä. Testataan nyt tuo homma ihan käytännössä. Mä valitin tuosta 4 suutinta. Nuohan on periaatteessa samoja nuo noin. On ne vähän niinku, on niissä vähän jotain eroa, mutta hyvin samannäköisiä nämä. Katsotaan, verrataan nyt. Mitä vaan muista kummin päin ne oli, mutta onko näissä niinku mitään eroa? Niinku silmillä nähtävää. No ei taida olla. Ihan saman näköiset nämä kyllä on. Joo. Jees, mutta mä sekoitin tosta nyt näitä. Otin tosta parhaat päältä. Ja katsotaan nyt mitä tapahtuu, vai tapahtuuko mitään. Otan täältä vaan tuo sama testi käyttöön, mitä käytettiin. Tuolta vaan. No yksi sumu on tuolla vähän ehkä huonompi kuin muut. Mutta kattokaa miten tuosta kaistalta tulee. Joo. No niin.
Ja näin saatiin nämäkin ihan spekseihin. 90, 91, 93 ja 90. No niin. Ja nyt saatiin nämäkin suuttimet tästä toleranssiin. Joo. Noin vaan. Vaikka toiset suotit oli aiot ja toista oli, tai no ei nekin varmaan aiot, mutta ei vaan läpäsy jotain testiä silloin joskus aiemmin. Niin. Joo, siinä on lopputulos. Ja nämä on nyt ihan käyttökelpoiset. Nämä näin. Yes. Joo, elikkä semmoista. Elikkä kyllä noilla kinasuuttimilla vaan jotain tekee. Mutta kannattaa ostaa suoraan 2 sarjaa yhden sijaan, niin niistä saa luultavasti kasattua jonkun järkevän setin sitten, ja se tulee huomattavasti halvemmaksi. Siis ihan älyttömästikin voi tulla halvemmaksi. Voi saada yhden aidon suuttimen hinnalla 2 sarjaakin, niin onhan se nyt aivan älytön hintaero kyllä. Ja jos on tarvetta suutintesteille, niin pistäkää mulle vaikka Instagramista tai jossakin viestiä, niin mä voin noita testailla, kun mä kerkiän. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Toivottavasti oli mielenkiintoinen video. Morjens!